Terve! Nyt onkin justi ollut vuosipäivä siitä, kun Luther naulasi ne teesit sinne kirkolle. Ja oli niin sanottu uskonpuhdistus. Niin sen kunniaksi vähän lisää uskonpuhdistusta. Koska tämä kolminaisuus unohtui puhistaa kokonaan. Luther olisi voinut jatkaa uskonpuhdistusta ja puhistaa pois tämän kolminaisuuden, koska ei sitä ollut olemassa koskaan. Ja se on ihan hömpänpömppää. Jos sä luet Raamattua, niin siellä on vain yksi Jumala. Ja mä näytän kohta muutaman Raamatun paikan. Mutta miten tämä kolminaisuus ylipäänsä tuli, niin siihen liittyy paljon Rooman valtakunta ja kreikkalainen filosofia, kreikkalainen uskonto ja minkälainen maailma oli silloin 2000 vuotta sitten. Mutta siellä oli semmoinen hallitsija siellä Roomassa kuin Konstantinus. Ja nykyäänkin juhlitaan Nikean uskontunnustusta, että 325-luvulla oli niin hyvä, kun ne teki sen uskontunnustuksen. Mutta jos sä luet niin kuin kirkkohistoriaa, että miten nämä asiat sai alkuunsa, niin siellä oli tämä, niin kuin Konstantinus oli tämmöinen mahtava herra, joka tuli sinne sisään. Ja hän niin kuin päätti, miten asiat oli. Ja sitten ne kirkollisisät, jotka oli samaa mieltä kuin Konstantinus, ne oli niitä oikeaoppisia. Ja sitten ne, jotka ei ollut samaa mieltä, niin kirottiin ja niitä erotettiin ja saatettiin jopa tappaa. Ja kirjoitukset, mitä oli kilpailevilta mielipiteiltä, hävitettiin. Ja sitten semmoiset, jotka oli vähänkään kolminaisuuden suuntaan tai katolisen kirkon suuntaan samaa mieltä, niin semmoiset säilytettiin ja niistä tehtiin pyhimyksiä. Ja niille laitettiin semmoinen kultainen juttu niiden pää ympärille. Mutta Raamattu opettaa, että se opettaa just sitä, mitä Jeesus opetti. Ja mitä apostolit opetti. Eli katsotaan, mitä Pietari helluntaina puhuu. Veljeni, kantaisästämme Daavidista voidaan varmasti sanoa, että hän kuoli ja hänet haudattiin. Onhan hänen hautansa tänäkin päivänä meidän nähtävissämme. Mutta Daavid oli profeetta, ja Jumala oli valalla vannoen luvannut asettaa Daavidin valtaistumelle hänen oman jälkeläisensä. Daavid tiesi tämän ja näki ennalta Kristuksen ylösnousemuksen. Sitä hän tarkoitti sanoessaan, että ettei Herra hylkää häntä tuolellaan, eikä hänen ruumiinsa maadu. Eli nämä apostolit rupes puhumaan tästä vanhasta testamentista ja vanhan testamentin Jumalasta ja Daavidista. Tämä Rooma joutui ristiriitaan näiden juutalaisten kanssa ja ei tykännyt oikein siitä juutalaisten vanhasta Jumalasta ja Daavidista ja mistään juutalaisuuteen liittyen. Oli myös semmoinen sota, missä juutalaiset ja roomalaiset sotii. Ja lopulta myös roomalaiset tuli ja hajotti koko temppelin. Ja tämä kirkko, minkä Konstantinos aloitti, missä ruvettiin tekemään uskontunnustuksia ja kehittämään tätä kolminaisuutta, niin he halusivat erottautua tästä juutalaisesta hommasta. Ja kirkkoisät oli filosofeja ja ne oli sitä mieltä, että halutaan erottautua tosiaan ja käytettiin termejä juutalaisista, että ne on hirviöitä ja tämmöistä. Ja haluttiin erottautua tästä vanhasta testamentista ja ajateltiin, että nyt tämä
kolminaisuus ja tämä kristiusko, tämä on viisaampaa kuin tämä vanha testamentti. Tämä on paljon viisaampaa, että on kolminainen Jumala, että ei mikään yksinkertainen Jumala, vaan tämmöinen filosofinen harha, tämmöinen, että kolme Jumalaa, joka on yksi Jumala. Mutta niin kuin nähdään, Pietari julisti tätä vanhan testamentin Jumalaa ja Daavidia, että Jeesus on Daavidin poika. Ja tässä tosiaan sitten jatkaa, että tämän Jeesuksen on Jumala herättänyt kuolleista. Eli on erikseen Jeesus ja on erikseen Jumala. Että nämä on täysin kaksi eri asiaa. Kohta mennään katsomaan, milloin Jeesus syntyi. Mutta Jeesus ei ollut olemassa ennen kuin hän syntyi. Raamatussa ei ole mitään viitteitä siihen, että Jeesus olisi olemassa ennen kuin hän syntyi. Paitsi, että Jumalan mielessä hän oli olemassa. Tietysti ennen maailman luomista Jumala jo suunnitteli, että hän tulee saamaan omaksi pojakseen Jeesuksen ihmisen kautta. Ja että Jeesus tulee olemaan se siemen, joka on Eevan siemen ja Abrahamin siemen ja Daavidin siemen. Ja sitä kautta se tulee olemaan se niiden ihmisten lapsen lapsi. Ja se tulee olemaan Jumalan poika ja pelastaja. Tämä Jumala ajatteli näitä etukäteen, mutta tätä Jeesusta ei ollut konkreettisesti olemassa ennen kuin hän syntyi. Tämä on ihan selvä Raamatun oppi. Ja sen takia Jeesus on se uusi Adam, ja Jeesus voi niin kuin meidän muiden veljen puolesta niin kuin kärsiä ja pelastaa meidät synnistä. Ja Jeesuksen veren kautta me saadaan synnit anteeksi. Mutta tämä kolminaisuusoppi, niin se nyt pitää kaataa. Meidän pitää uskonpuhdistus vielä vähän pitemmälle kuin Luther, koska Luther kuitenkin oli augustinulainen munkki. Ja Augustinushan halusi tosiaan, että kolminaisuus on se juttu, ja jopa halusi väärentää Johannes 17:3, missä Jeesus sanoi, että tämä on ikuinen elämä, että he tuntevat sinut, ainoa tosi Jumala, ja hänet, jotka olet lähettänyt Jeesuksen. Niin Augustinus halusi senkin väärentää sillä tavalla, että näyttää siltä, että Jeesus olisi Jumala kanssa. Ja Luther oli Augustinuksen seuraaja. Ja Luther ei uudistanut uskoa tänne Raamattuun asti, vaan jäi sinne jonnekin 500-luvulle, missä oli tehty tämä Istanbulin uskontunnistus. Mennäänpä pitemmälle katsomaan, mitä Pietari sanoo. Elikkä tämän Jeesuksen on Jumala herättänyt kuolleesta. Me kaikki olemme sen todistajia. Jumala on korottanut hänet oikealle puolelleen, ja hän on ottanut vastaan Isän lupaaman Pyhän Hengen lahjan ja muodattanut sen, niin kuin te voitte nähdä ja kuulla. Ei Daavid itse noussut taivaisiin. Hänhän sanoo, Herra sanoi minun herralleni, istu oikealle puolelleni. Minä kukistan vihollisesi, panen heidät korokkeeksi jalkojesi alle. Tästä siis saa koko Israelin kansa olla varma. Jumala on tehnyt Jeesuksen Herraksi ja Messiaaksi, tämän Jeesuksen, jonka te ristiinnaulitsitte. Ja tämän kuunnessa hän sai kaikki piston sydämeensä. Eli Jeesus ei opettanut olevansa Jumala tai Jumalan poika. Jeesus nimenomaan sanoi, että hän on ihmisen poika, että hän on ihminen. Ja apostolitkin, esimerkiksi Johannes kirjoittaa, että ei ole kukaan koskaan Jumalaa nähnyt. Että Jeesus tuli ihmisenä ja Jeesus ei ole mikään Jumala. Että Jeesus on ihminen. Ja Johannes, vaikka hän kuinka näki Jeesusta, niin hän ei nähnyt Jumalaa. Niin meidän pitää uskoa samalla tavalla kuin apostolit ja Jeesus, että Jeesus ei ole Jumala, vaan ihminen, jonka Jumala, joka on täysin eri asia kuin Jeesus, niin tämä Jumala herätti sen Jeesuksen. Ja tämä Jumala on tehnyt Jeesuksen Herraksi, Messiaaksi. Ja sanonut, että istu oikealle puolelleni. Minä kukistan vihollisesi ja panen heidät korokkeeksi jalkojesi alle. Ja tämähän on viittaus, mitä Uudessa testamentissa monesti viitataan tänne Psalmiin 110 jakeeseen 1. Ja oikeissa käännöksissä, niin kuin tässä, mikä on Gideonien tämä käännös, niin tässä on käännetty oikein. Laitettu pienellä hoolla Jeesus tänne. Eli Daavid sanoi, että Jahve, Herra, sanoo minun herralleni,
pienellä hoolla. Ei missään tapauksessa viittaa Jumalaan, vaan Jeesukseen, ihmiseen, tulevaan Messiaaseen, joka on Eevan ja Abrahamin ja Daavidin poika, ihmisten lapsen lapsi, ei Jumala. Tämä kirjoitetaan pienellä H. Samalla tavalla kuin esimerkiksi sanottiin mestariksi tai herraksi jotain muuta ihmistä, niin samaa sanaa tässä käytetään Jeesuksesta, Adoni. Ja niin Daavid puhuu Jeesuksesta hänen herrana, niin kuin Messiaana jo etukäteen. Ja nyt, kun Jeesus kuoli ja nousi kuolleista, niin hän sanoi, että minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Jumala antoi siis Jeesukselle vallan. Jeesuksella ei sitä valtaa ollut ennen kuin Jumala sen Jeesukselle antoi. Ja sitten Jeesus meni sinne taivaisiin. Sanotaan, että Jumala korotti hänet sinne oikealle puolelle. Jumala sanoi, että istu tähän mun oikealle puolelle. Jeesus sanoi kyllä. Ja Jeesuksella on kaikki valta ja hän on se Messias, hän on se Herra. Hän on meidän kaikkien Herra. Ja hän oli myös Daavidin Herra siellä ennustuksessa. Hän oli myös Abrahamin Herra ja Jeesus on kaikkien ihmisten Herra. Mutta hän ei ollut olemassa ennen kuin hän syntyi. Tämä on hyvin loogista, mutta tätä ei nämä stoalaiset ja epikurolaiset, nämä alkuseurakunnan kirkkoisät oikein ymmärtänyt. Yksi käännös, mistä mä tykkään, suomenkielinen käännös, on tämä Aapeli Saarisalon Uusi testamentti. Täällä on, aloitetaan tämä koko Uusi testamentti alkaa sillä tavalla, että Jeesuksen Kristuksen, Daavidin pojan, Abrahamin pojan syntykirja. Abrahamille syntyi bla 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 bla. Eli tämä on nyt ihan päivänselvä asia, että Jeesus syntyi hänen vanhempiensa ja isovanhempiensa kautta. Mutta minkä takia Jeesusta kutsutaan Jumalan pojaksi? Niin kun Jeesus kysyi opetuslapsiltaan, että ketä te sanotte, että minä olen? Sitten Pietari sanoi, että sinä olet Messias, Jumalan poika. Ja Jeesus sanoi, että jes. Niin tämä ei tarkoittanut, että Jeesus olisi toinen persoona, koska ei tämmöistä toista persoonaa mainita ollenkaan Raamatussa. Ei koko kolminaisuutta mainita Raamatussa. Puhutaan vain Jumalasta ja sanotaan, että Jumala, joka on se Isä Jumala, ja sitten ja Jeesus, Herra Messias, Herra Kristus. Niin Pietari oli oikeassa. Ja Jeesus sanoi, että jes, että tämä on se perusta. Tämä on se koko perusjuttu. Että Jeesus on Messias, Jumalan poika. Ei sun tarvii missään nimessä uskoa mihinkään kolminaisuuteen. Sehän vetää sut harhaan, koska se poistaa se ihmisyyden Jeesuksesta. Jos sä uskot, että Jeesus on joku Jumalan ihminen, niin sitten sä et voi pitää häntä oikeasti sun veljenä. Koska se Jumalan ihminen tekee hänestä jonkun Herkuleksen. Tai jonkun tämmöisen antiikin Kreikan legendan. Niin kuin nämä selvästikin helposti ajattelivat siellä alkukirkossa ne kirkkoisät. Nämä kirkkoisät nimittäin veti semmoista harhalahkoa, mistä Paavali varoitti, että varokaa, ettei järkeisoppi johda teitä pois yksinkertaisesta Kristuksen opista. Ja se järkeisoppi, siinä Paavali käyttää nimenomaan sanaa filosofia, viitaten näihin epikuriolaisiin ja stoalaisiin, platonisiin filosofioihin. Ja niissä oli myös tapana lukea rivien väleissä kaikenlaista roskaa. Tästä on olemassa vähän selviä viitteitä, että jotkut kirkkoisät ja kirkon tämmöiset vanhat henkilöt, historioitsijat kritisoi tätä rivien välistä lukemista ja ajatteli, että kyllä se Jumala Isä on kuitenkin se tärkeä Isä. Paljon katolinen kirkko poltti näitä juttuja, mutta on vielä olemassa viitteitä tähän asiaan, että oli semmoisia, jotka vastusti. Ja kautta aikaan ihmiset on lukenut Raamattua ja huomannut faktat. Niin kuin aika kuuluisa tutkija, joka keksi muun muassa painovoiman ja monta muutakin fysiikan lakia, Isaac Newton. Isaac Newton kyseenalaisti kolminaisuuden, luki Raamattua, luki vanhoja Raamatun tekstejä, niin kuin eri kieliä ja kaikkea. Hän tutki ja hän huomasi, että kolminaisuus on täyttä roskaa, että Isä Jumala on se Jumala, niin kuin Jeesus sanoi, että rukoilkaa Isä meidän, joka olet taivaassa, pyydetty olkoon sinun nimensä, tulkoon sinun valtakunnassa. Isaac Newton tiesi tämän, ja tästä löytyy myös asiaa, ja
monet muut kautta historian. Kun Amerikka syntyi, niin iso syy siihen oli se, että täältä ihmiset lähti karkuun näitä protestanttien ja katolisten vainoja. Ja siellä monet, jotka Amerikoissa on lukenut Raamattua, niin on huomannut kanssa, että Jeesushan itse asiassa sanoo, että Jumala on yksi Jumala. Että meidän ei tarvitse uskoa johonkin skitsofreenikko Jumalaan, jolla on 3 persoonaa. Ja sitten, että me oltaisiin Jumalan kuvia ja me ollaan sairaat, jos meillä ei ole 3 persoonaa. Vaan me voidaan uskoa yhteen Jumalaan, joka yhdellä persoonalla loi tämän koko maailman. Ja nyt vielä yksi asia, mikä vahvistaa tämän asian, niin Jeesukselta kysyttiin, että mikä se on se kaikista tärkein asia täällä niin kuin käskyistä, ja niin kuin mikä on niin kuin kaikista tärkein asia, mitä pitää seurata. Nimittäin Jeesus keskusteli siellä näiden niin sanottujen raamatun tutkijoiden kanssa, ja sitten yksi siellä huomasi, että vitsi, että kyllä tuo Jeesus viisasti vastasi ja lähti kysymään Jeesukselta, että mikä on ensimmäinen kaikista käskyistä. Ja Jeesus vastasi siihen, että ensimmäinen on kuule Israel, Herra Jumalamme, Herra on yksi, ja rakasta Herraa Jumalasi kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikesta mielestäsi ja kaikesta voimastasi. Toinen on tämä, rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Ei ole muuta suurempaa käskyä kuin nämä. Sitten kirjaoppinut sanoi, oikein opettaja, sanoi totuuden mukaan, että yksi hän on, ja ettei toista ole paitsi hän, ja rakasta häntä. Ja sitten Jeesus vielä, että et ole kaukana Jumalan valtakunnasta. Eli Jeesus opetti, että on yksi Jumala. Myös Paavali sanoi, että vaikka näyttäisi täällä meidän niin kuin Rooman valtakunnassa, täällä on niin kuin Kreikan ja Rooman jumalat laitettu niin kuin yhteen nippuun, ja näyttäisi, että olisi paljon jumalia. Mutta itse asiassa on vain yksi Jumala meille kristityille, ja se on Isä. Paavali sanoi näin. Ja sitten, jos sä mietit, että Jumalalla kuitenkin varmaan monta persoonaa, niin miksi sitä ei tuo esille sitten Raamatussa? No sen takia, koska ei oo. Koko kolminaisuustermin keksi Tertullian joskus 200 vuotta Jeesuksen jälkeen. Ja kun Tertullian keksi sen termin, niin hän ajatteli silloinkin vielä, että kaikista korkein Jumala on se Isä Jumala kuitenkin. Ja Jeesus puhui Jumalasta aina Isänä. Malakian kirjassa, joka on viimeinen Raamatun kirja, niin myös Jumalaan viitataan Isänä. Ja Jeesus tuli vaan niin kuin olemaan se Jumalan karitsa. Eli ei Jumalan jumalakaritsa, vaan Jumalan karitsa, Jumalan teurasuhri, Jumalan syntiuhri, jonka Jumala meidän puolesta halusi uhrata, että me saataisiin meidän synnit anteeksi. Ja sitten kun Jeesus uhrasi itsensä ja hänen veren kautta me voidaan saada synnit anteeksi, niin Jeesus meni sinne taivaaseen Isän oikealle puolelle. Ja nyt meidän täytyy itse asiassa, jos me halutaan päästä käsiksi sitä ylösnousemusta, kun Jeesus on ylösnousi, niin meidän pitää tehdä yksi juttu. Meidän pitää tutustua siihen, että mitä Jeesus puhuu ja tehdä sen mukaan. Ja tällä tavalla sanotaan täällä pelastuksesta, täällä Raamatussa, että vaikka Jeesus oli poika, hän oppi kuuliaisuutta siitä, mitä kärsi, ja päästyään täydelliseksi Jeesus tuli iankaikkisen autuuden aikaansaajaksi kaikille, jotka ovat hänelle kuuliaiset. Hän, jota Jumala nimittää ylipapiksi Melkisedekin järjestyksen mukaan. Eli kun Jeesus täytti työnsä, niin hänestä tuli ihmisten joukosta valittu ihminen, joka on nyt niin kuin ylipappi. No, tämä on kaikki nyt menee vähän niin kuin ehkä vaikeampaan terminologiaan. Mutta Jeesus hankki pelastuksen, ja Jeesuksen kautta Jumala kertoo meille tahtonsa, että miten meidän niin kuin kuuluisi tätä elämää elää ja mikä on se totuus ja viisaus
tässä elämässä, minkä mukaan meidän pitää elää. Se ei ole stoalainen tai epikurialainen, vaan se on jeesuslainen evankeliumi, mitä Jeesus opetti. Ja jos me ollaan Jeesukselle kuuliaiset, Jeesuksen kuuliaisuudella me voidaan niin kuin pelastua ja eräänä päivänä nousta kuolleista. Niin kuin Jeesus nousi kuolleista, koska hän oli kuuliainen Jumalalle. Ensimmäinen Adam ei ollut kuuliainen Jumalalle, mutta Jeesus, toinen Adam, toinen ihminen, joka itse asiassa on Jumalan poika sen takia, koska enkeli sanoi Marialle, että sinä saat sen lapsen, joka tulee syntymään Jumalan kautta, ja siksi häntä kutsutaan Jumalan pojaksi. Niin nyt tämä toinen Jumalan poika, toinen ihminen, niin hän oli kuuliainen. Ja sen takia hänestä tuli tämä Messias ja pelastaja. Mutta nyt meidän pitää olla Jeesukselle kuuliaisia, koska Jeesus on kuninkaiden kuningas nyt siellä Jumalan oikealla puolella. Paljon korkeammalla kuin Donald Trump tai muut johtajat. Jeesus on paljon korkeammalla kuin mikään vallan kolmio tai mikään muukaan poliittinen instituutio. Ja maailman aikojen lopussa Jeesus tulee palaamaan takaisin tänne ja aloittamaan täällä Jumalan valtakunnan, mistä hän opetti. Ja jos haluat päästä siihen Jumalan valtakuntaan ja nousta ylös viimeisenä päivänä, kun Jeesus tulee, jos haluat elää ikuisesti, niin sun pitää uskoa siihen Jeesukseen ja uskoa siihen, mitä hän opetti, että on yksi Jumala ja että Jeesus on se Messias. Ja haluan vielä sanoa, että Jumala on hyvä Jumala. Älä usko kaikkea, mitä nämä kolminaiset opettaa Jumalasta tai mitä kukaan muukaan opettaa. Kyseenalaista jopa muut. Ja lue Raamattua. Jumala on tosi hyvä Jumala. Tämä Jumalan totuus, tämä antaa sulle rauhan elämään ja niin kuin hyvän pohjan elämään. Ja myös sä tulet olemaan kuulijainen sille oikealle auktoriteetille, eli Jumalalle ja Jeesuksen, joka on siellä Jumalan oikealla kädellä. Tässä vähän uskonpuhdistusta uskonpuhdistuksen päivän kunniaksi. Ja jatka puhdistamalla omaa uskoasi, tutki nämä asiat läpi, kyseenalaista asioita. Ja hyvä, että meillä on sananvapaus, näistä asioista voi puhua. Niin mä tuun varmaan puhumaan näistä vähän myöhemminkin. Yes.